Käytiin lauantai Hammerin kautta. Hankittiin vähän robotaa ja uusia työkaluja ensi kautta varten. Tänne ylöshän me ollaan tuotu nyt tietokoneet ja 3D-tulostimme ja pystytään tekemään vähän vaatepainatuksia. Tässä tarroja, teippejä, tulosteita. Täällä on kiva rauhallinen väsää. Tuonne alas tosiaan siistitään vähän paikkoja ja laitetaan työkaluja fiksummin. Hammerilta löytyy vaikka mitä taas. Kato mitä me ollaan nyt otettu tästä. Me otetaan robotan pari akkuu lisää. Otetaan robotan tämmönen nyt tää sarja, missä on kaikki. Sitten robotan tommonen sarja. Tää mä ajattelin, että tää on helppo kelaa. Tää on vähän niinku... Voidaan ottaa se oranssi. Kuinka pitkä se on se oranssi? 20 metriä. 20 metriä. Ei saman kokoiset, toi on vaan. Onks hintaero paha? 10. Ei kun 5 euroa. No niin, sitten ei ole epäselvää. Niin. Toi on niinku... Tää on niinku kunnon jo, kato. Joo. Me ollaan kuin jouluna nyt. Karkkia pojille. Kyllä. Valikoima on niin paljon, että nämä jätkät ei lähde ikinä täältä. Ei.